Smokki löytyi, herra. Totta kai. Mä tulin tanssimaan. Niin sä sitten vain. Smokki valepuku toimii täydellisesti. Kukaan ei tunnista sua tuossa asussa. No, keikan aikana sun pitää tanssia Karmelitan kanssa. Se vie sekä Karmelitan että muiden huomion. Ainoa ongelma on, että se on tarkka tanssipartnereistaan, joten siihen pitää ensin tehdä vaikutus. Tiedän just oikean naisen siihen hommaan. Kostaapeli Niila, näytät ihastuttavalta tänään. Pitäisikö minun tuntea sinut? Mulla oli tapana jahdata sua Pariisissa. Pariisissa? Sly Cooper. Et kai sattumalta ole tullut antautumaan. Vanhalta rautakylältä valahtaisi pukukinttuihin. Niin hyvältä kuin se kuulostaakin. Eikö tanssita ensin? Enchanté. Yritän muistaa askeleet. Sun vuorosi. Vanhaa rautakylkeä vastaan. Kyllä vain. Haittaako se? Ei lainkaan. Upeaa. Herkullista. Onpa hyvä tanssia. Onpa liikuttaisit mausteitakin yhtä hyvin. Seljaisuus. Kiitos. Se oli ihanaa. Kiitos itsellesi, konstaapeli Niila. Tangoon tarvitaan kaksi. Aivan. Ja kolmas pyörä on liikaa. Niila, ystäväsi on melkoinen tanssija. Yritin saada hänet näyttämään hyvältä. Älä viitsi, Niila. Hän on taitavampi kuin sinä. Ehkä me kaksi voimme tanssia myöhemmin, neiti... Neiti Fox. Karmelita Fox. Ja mielelläni.
No niin, pojat! Sitten eteenpäin! Meidän pitää käyttää sähkövinssiä tanssisalissa päästäksemme Clockworkin siipien luo. Sen ohjaamiseen mun pitää hakkeroida Rajanin toimiston tietokoneet. Me tarvitaan myös vahva sahanterä siipien leikkaamiseen. Niin vahvaan terään Sly saa luvan viedä jalokivet Rajanin palkintonorsujen päähineistä. Lopulta mä lennän radio-ohjattavalla kopterillani ja hoidan palatsin ilmapuolustuksen. Sitten kaikki on valmista keikkaan!